No niin, ja sitten uutta pelivideota taas. Mä oon täällä Lennin kanavalla nyt vieraana pelaamassa. Lähdetäänpä tästä sitten. Let's play game. Okei. Niin. No, tuolla on sitten toi nappi, mistä sä voit painaa. Joo. Siellä heti sinne nipu. Ja siis tää on täältä, jos te haluatte itse pelata tätä peliä, niin tää on täällä kun googlaatte Googlesta 1001 pelit, niin sitten sieltä kun googlaatte Craft Night, niin sitten sieltä löytyy tää peli. Joo, mä voin kirjoittaa tohon, mikä toi videon lisätiedot tai mikä. Mitä tää yhden äijän nimi on? Skibidi! What the fuck? Onks tää niinku Skibidi. suomalainen? En mä itse kun... No onhan se englanniksi Skibidi. Ja nyt joku No joo. Jesse yrittää soittaa. Ai eiks tässä oikeesti pysty Mä oon jumissa. Miten niin? En ookaan, jos mä vaan hakkaan tästä tätä. Tykätkää sitten videosta, jos tykkäätte tästä videosta. Joo, tehdään sitten Toulonkaan lisää 1001 pelejä. Jep. Videoita. Mitä tää tekee? Mä teen näin, kato. Oota. Että päästäis tänne fightteihin, mikä onkaan, niin... Tehdäänpä kuule... Mitä? Noin. No, ai nyt. Niin, no ihan se, kun mä menen tänne, sit sä leikkaat sen siitä, ettei toi meidän säätö kuulu ja toi nyt, kun mä olin tuolla jumissa. Ai että siitä tommonen hyvä hauli. Tuohan nuo tossetit. Mennään vaan fighteihin, jos täältä löytyis. Toskin täältä löytyy. Tän pitäis mennä vaan hetki aikaa eteenpäin. Eikä on epiikki haulikko. Sitten mulla on sininen sniperi ja harmaa pistooli. Mikä Toivottavasti ei mennyt pilalle. mikä on Miten täällä tuo? on kuuma? Legendary sniperi. Uijuma. Meitä kävi No niin, ja joku tuli selkää. No niin, meikä on... No ainakaan se ei ollut se hackeri, joka oli siellä seinässä heitti. Vedänkö tästä? Ei tarvitse, kun laita vaan uudestaan. Pystytkö sä liikata se sitten sillä? Kyllä mä pystyn leikata editointiohjelmalla. No. Ai niin, mulla on se fitness. Kyllä se voit ehkä mennä yhdessä varan saada. Noin, mä en pelaa tässä kirjaa. Jos niin ajattaa. Hei! Tuu! Siellä on sniperi! Mitä? Katos! Typpis pauvana seinän läpi tyyliin. Ammu se. Typpi missä? Tää on huono aivi tällä. Ah, no niin. Niin, se on varmaan kohta kuolee. Varo, se ampuu sua. Se ampuu just sun yli. Noniin. No niin, ja joku oikeesti. Siis tässä saa tosi nopeeta heti täydet hiilit. Mitä peliä pelattaa seuraavaksi? En tiedä, mutta... Oikeesti. Mitä nää jätkät on? No niin,
Sitä mopopeliä, sitä Moto X. Joo. Mä oon siinä 40 tasolla jo omalla puhelimella. Meikä ei kyllä Skibidi. tuossa uskalla mennä. Mä kun toinen nimi on Skibidi. Meikä menee tänne näin. Katsojatkin Oi voi... passi! Passi. Kun ei kirjoittanut ja huuda, niin... Ei se yhtään vaikka vessasanoja. No mitä? Voi jumala. Katsojatkin voi ehdottaa kommenteissa, että mitä peliä pelataan seuraavaksi videolle. Hitto nää pizzat on kuumia. Okay. Tällä kertaa ne ei kuitenkaan polttanut näitä. Kato tää. Ylähti. Sä oot liian Sä kaukana. voit ampua mua. Täällä ei pysty tähdätä. Ei siinä oo tähtäintäkään. Ja sä oot liian kaukana. Sinne vaan. Ai osuma. Toinen. Haha. Otas. Tää on oikeastaan aika vaikea peli, jos jotkut luulee siellä katteissa, että ihan helppo, miten sä kuolet noin helposti. Niin tää on oikeastaan aika vaikea. Tää on vähän niinku... Tää on vähän paska, jonka takia se on vaikea. Jos on snip. Tiedän. Eikä mun tehokkaa tuosta niin raska. Muistaaksä vieläkään, missä laitetaan invi? Nyt mä tiedän. No nyt mä hukun tyyliin tänne. Siis pelitaidostakin täällä näkee, että mä siis en pelaa näppiksellä ja hiirellä ikinä. Silleen, en mä jaksa tota snipua yrittää. Niin sen takia mä en oo hirveän hyvä näppiksellä ja hiirellä. Koska siksi. Robloxissa on yksi hyvä sotapeli, jota vois pelaa. Ok. Ja no, semmonen, ei semmonen sotapeli, mutta siinä kuitenkin ase. On semmonen sotapeli kuitenkin. Mä ehkä tiedän sen. Gunfight Arena. Ei mulla ole Robloxia siellä enää. Kun mulla tuli uusi puhelin, niin sitten se häippäs muuta. Se ei jaksanut enää. Ei voi kakka. Eikö mene tähän näin ja... Mitä? Mitä se tuohon? No niin. Tuohon sä painat koko ajan tästä. Oho. Sitten joo. Let's find Wednesday or girls. Ai. Mitä? Joo sama. Crap. Näin. Mitä? Ihan lentoa. Lentoa. Lentoon. Mitä? Skibidi. Jos laittaa Skibidi Sigma Balls. Mä mietin just tämän Skibidi Sigma. Balls. Ei! Se on rähinä. Tapainen. Oota, että se toinen tappaa toisen. Sitten tapaa se viimeinen. Mitä nää ihmettä? Arvoin on niin vaikea osua. Mä pelään. Siitä tapa. Oi! Yksi alhaalla. Oi, mä osuin tuosta siihen. Pelataanko Ultimate Custom Nightia? Mikä se on? Se on Messi pelaaja. Missä Messi? Mä haluan passittaa sen. Tuo ei haittaa. Paskoa. Paskoa.
Tiedän teitä pohjus. Ultimate Custom Night on semmonen... Mähän tuohon tulee yksi päivä puhuin siitä niin Five Nights at Freddy'sistä. Niin. Niin Ultimate Custom Nightissa on varmaan puolet niistä FNAF animatroniikeista, eli niistä tappajaroboteista. Ja. Selvä. Sä voit Mitä Sä voit itse pistää, että onko ne liikkeellä vai ei, ja jos ne on liikkeellä, kuinka Joku paljon mitä menee. luuttia täällä on. Legendaarinen haulikko, nyt on luksusta. Tänne siellä. Siinä oli Snipukin. Niin epic. Viime syömään lentosake, niin sä syöt. Tulee vielä viimeinen pala. Joo. No, mikä, sit mä hakkaan vielä tän tosta. No. Mulla oli Legi AR, eiku Epic AR, Lege haulikko, Lege Snip, eiku Epic Snip. Ne on niin hyvät. Just tossa saatiin hyvät aseet, niin Joo. hemmetin unnaben. Itse asiassa Unnabe tapparit. Okei. Ei no saaks meikä laittaa takaisin nää ruudit? Hetkonen. Tänne! Tuoltais just viedä ne. Perse. Siitä! Siinä on, sillä ei ollut mun Epic Lege haulikkoa. Ihan sama. Kukaan ei pölli mun Lege haulikkoa. No niin. Noniin. Kohta tulee taas joku selän takaa. Ai jaa vai. 2 haulikkoa. Ei kun hota ei ole haulikko. Mä meikä paino väärin. Ja onks ne yhtä hyviä? Muuten. Ei. Tekeekö toi enemmän damagea toi Lege? Joo. Jos pelkästään se normaali, Joo. se harmaa, niin jos sekin on pelkästään... jos se ei ole pelkästään tappaa yhdestä, jos menee lähelle, niin... Meikä lähtee hakemaan lisää pizzaa. Okei. Aika hyvät luutit nyt. Sitten vaan pitäisi löytää joku jätkä, millä ei ole mitään häkkejä. Niin sais sen tapettua. Näin niin paljon kello. Tuollakin on Lege haulikko. Ei. Sä saat niistä siitä vaan lisää ammoja. Niin, mutta ei mun tarvitse. Joo, tässä on kello. Se on puolta. Ja puoli tuntia. Niin mä tullaan hakkeen. Ei! Ei pelata enää vauvaa. Tänne sieltä! Joo! Eikö vetikö se ilmaan se yhä? Vitsi. Opetetaanko nyt video? Joo. No. Tähtäin vaan vaikeuttaa. Jos sä tapaat oikeesti pistoolilla ja täältä on näin kaukaa. Nyt se on sylisnaipperi ja se ampuu sitä. Mä menen päälle. Onkohan se sulje kaikki helat takas? Häh? Onkohan sille tullut jo kaikki helat takas? Mitkä helat? Pitäisikö pelaa tästä yksi pelasta sitä?
Mopo kävi ihan just. Samalla videolla. No vaikka, en mä tiedä. Ai että. Pian. Eikö mene tällä vaan paskaan? Mitä? Hetkonen! Paska. Se just oli kääntymässä. Ei tää noin kivet menee. Sä etit pistoolin menemään, vaikka sulla on 6 kiveäkin ilmassa. Jep. Et sä siis varmaan tarvit näitä kiviä. En mä tiedä. No mikä menee tänne? Olis täällä? Mitä? What? Okei. Selvä. Mikä? Ja se on United Kingdom. Käykääs kattoo sieltä keskeltä, onko se hakkeri vielä siellä. Varmaan on. Heittelee vieläkin niitä TNTitä. Mä olin Toivonkaan elää tässä samassa pelissä. Ei se oo täällä enää. Se on ihan sairaan nopeasti noin helot takas. Niin saakin. Kun sä ammut vihollista, niin jos sä yhden panoksen missaat, niin siinä välissä on kädennyt ottaa kaikki helot takas. Niin vitsi toi oli lovi tossa. 60 heloa. Joo. 100 HP. Missä se jatkaa? Mä haluan kostaa tällä. Tuli sniput jostakin toiselta puolelta mappia. Kyllä mä näin sen jossain mielestä. No varmaan jos se tyyppi, mutta... No niin. Ja täällä on hyvä muuta. No täällä oli. Niin mäkin näin pienen. Meikä ampuu vahingossa. Hetkonen, mistä tää jätkä kuvittelee menevänsä? Onko se täällä? Sitten kun sä seuraavan kerran kuolet, niin lopetetaan video. No niin siellä menee. Himmetin puu. Me perään. Menikö se tästä? Meni. Siinä. Oe. Päähän vielä. Onks... Kato, tosta saatu ammuksia. Niin mäkin saatu. Ja no lähtee stunttiin, kattokaa tää. Ai sitten tiputtaa. En mä tiedä miksi mä tommoset niinku en tarvitse tätä edes. Vino, näinkö mä oikein? Snipu. Snipu? Laitan näitten kivien tilalle. Ei oo. Hei pakko.
Laitetaan tuohon nuo ja sitten meno. Oh, väärä nappi. Meno. No meillä on... Tätä tappoa meillä on. No me ollaan ykkösenä. Onks noi numerot tässä vieressä tappoja? Katsotaan. Varmaan. Eli jos noin numerot on tappoja, niin meillä pitäisi olla 2 tappoa. Tai sulla. Oho. Eikö mä menen tänne keskelle muuten. Siinä. Toinen. Se on tuossa nyt. Mä just olin lähdössä. Mä tiesin, että se on sinut. Lopetaanko sen video? Joo. Messi tappoi.